turvallista kotimatkaa. Panssaribrigaatiin. Katse eteen. Päin. Olalle. Pie. Jalalle. Pie. Kunniani ja oma... Emme ole lupauksen kanssa yksin, vaan voimme luottaa toisten tukeen silloinkin, jos joudumme lupauksia lunastamaan kovassakin paikassa. Oikein paljon kiitoksia, että pääsitte osallistumaan Panssaribrigaatin palatilaisuuteen tänään 14.8. täällä Riihimäellä. Huomenna Panssaribrigaatin jatkaa sitten Parolan kunnalla Hämeenlinnan panssaripataljoonaan.